Vuoden 2021 vedellessä viimeisiään lähdettiin Petrin kanssa tekemään 3 yön hiihtoretki Hossan kansallispuistoon Suomussalmelle. Kohteena oli puisto eteläisimmät ja vähäväkisimmät alueet, jotka oli molemmille ennestään tuntematonta aluetta. Alun perin suunniteltu reitti olisi vienyt meidät kohti puiston tutumpien osien, mutta varauduttiin kuitenkin muuttamaan suunnitelmia, jos pehmeä pakkaslumi tai vesillä olevat järvet aiheuttaa hiasteita. Oli helppo hiihto tänne kyllä, että tuossa oli polku, mitä pitkin oli kulettu ihan jonkin verran, että siinä ahkio tuli nätisti perässä ja oli hyvä hiihellä. Matka oli tosiaan se 2 kilometriä, että ei tosiaan mikään kovin suuri urheilusuoritus ollut. Tervetuloa mukaan retkelle. Ensimmäiseksi yöksi suunnattiin Kukkurin autiotuvalle, jossa aikaisesta lähöstä johtuen jäi hyvin aikaa valmistella yöpaikkaa viimeiselle yölle. Iso tufa. Nimittäin keksitty kokeilla yöpymistä lumikammissa retken viimeisenä yönä, jos vaan kasanteko onnistuu vähäisessä lumessa ja luolankaivu onnistuu suunnitelmien mukaan. Kammin teosta onkin tulossa sitten oma videonsa, jossa näytetään ja kerrotaan kammin teosta ja siihen liittyvistä jutuista sekä käydään vähän tarkemmin läpi yöpymistä. Laitahan siis kanava tiluuseen, mikäli kammin teko kiinnostaa. Ruuvaksi tänään sitten pyttipannua. Alkaa lämminkin tulla, kun tässä kamino ääressä kokkaille. Lähtiessä oli joku 17 astetta pakkasta, mutta en tiedä, tuossa tuo tuvan lämpömittari näyttää kyllä, että ei olisi kuin joku kymmenkunta enää, että onko tällä laahtunut sitten niin paljon. Lumikassa saatiin tehtyä ja siilläpä se saapi ylihuomiseen asti kovettua ja sitten katsotaan, onnistutaanko me siinä tekemään sitä asumus. Illalla tuvalle tuli pari muutakin retkeilijää Suomussalmelta ja Alajärveltä. Heidän kanssa tarinoijessa ja retkikohteesta sekä varusteesta jutellessa ilta kulki sitten kaivuhommien jälkeen mukavan lepposissa merkeissä. Käytiin tuossa hiihtelemässä vähän huomista reittiä. Reittiä auki, että siellä ei ollut muita kulkijoita mennyt, niin avattiin polkua suurin piirtein sen verran, kuin mitä tulee olemaan tänä talvena maailman suurimman jääkarusellin halkasia.
Alajärvi, Lappajärvi ja Vimpeli kunnat tekevät tällaisen maailman suurimman jääkarusellin. Sen halkasia on saman verran, mitä me käyttiin tekemässä tuonne polokkuun, että semmoinen arvotus teille, että käykääpä ottamassa selvää, että minkä kokoinen jääkaruselli sinne on tulossa. Kello alkaa olla tässä kohta 9:30 ja kyllä tästä joutuu pikkuhiljaa pötkölleen. Niin eipä muuta kuin huomiseen. Öitä. Toisena aamuna heräiltiin rauhalliseen tahtiin ja aamupalan syönnin jälkeen lähdettiin hiihtelemään edellisenä iltana avattua polkua kohti Lavajärveä. Muuttuvalla yöpyöt lähti toiseen suuntaan kohti Hevonperseen laavua. Ahkion veto onnistui nätisti edellisiltänä avattua polkua myöten, mitä nyt ojien ylittäminen siltoja myöten vaati vähän taiteilua ja mutkaisissa kohdin ahkio tahto välillä mennä omia reittejään. Elää mene sinne. Valmilla polulla ylämäkkeen siltoja ylitellessä, että olisi ollut parempi ottaa suosiolla sukset pois jalasta, mutta eipä hän kopeutu ja onnistuhan nuo taitella näinkin. Saatiinpahan vähän huppia toisten räpikointeja seuratessa. Pitäis ottaa sukset vaan. Nyt ei kyllä parempi jäätu aluksi. No. Hyvä. Joo, ehkä tuolla järvenjäällä sujuisi tämä homma vähän joutusommin. Nämä tämmöiset kapeita siltoja tehtävät ojaylitykset, niin on tuon ahkion kanssa aika mielenkiintoisia seikkailuita. No, ei se matkanteko jäälläkään niin autuasta kaikistelle ollut. Jäällä. Just. Päästiin tämmöiselle vähän isommalle järvelle, niin mennään. Tässäkin on virtausta, mutta se tämä on sen verran leveää, että eiköhän nämä rannat kestä. Tässä on vaan se huono puoli nyt sitten, että niin tuossa on jäämpälä vettä. Eli Petri jo onnistui kastelemaan suksessa, niin se ei ole niin hyvä juttu. Lähdetään etenemään tätä ja tuossa on pari kilometriä tuonne Tuvalle, mikä sen nimi olikaan, Lavajärven Tuvalle, niin sinnepä seuraavaksi. Joo, nyt ajettiin sitten loskaan ja nyt putsaillaan suksen pohjia. Vielä olisi majalle matkaa tuosta. Mitähän tuota olisi 0,5 kilometriä. Tuvalle päästyä huomattiin se olleen kylmillään reilun kuukauden ja kylmyys olikin pesiytynyt syvälle hirsiseiniin. Tehtiin siis ensin lumitöitä, laitettiin tulet kaminaan ja alettiin tehdä lounasta. Tarkoitus oli jatkaa lounaan jälkeen matkaa ja hiihellä yöksi johonkin parista laavuvaihtoehosta. Kello ollessa kuitenkin jo niin paljon, että ilta alkaisi pian jo hämärtää ja kun eessä oleva reitti oli umpea, päätettiin kuitenkin jäädä yöksi Lavajärvelle. Aika hirveä olisi ahkiolle tuossa. Hiihtohammasta kuitenkin kolotti sen verran, että käytiin hiihtelemässä parin tunnin verran Aittojoen nuotiopaikalle ja takaisin. Onpahan tehty vähän valmista uraa seuraaville kulkijoille.
sinne on laskeuduttu ja sinne on kaivettu kieppi ja siellä on sitten asusteltu jonkun aikaa ja paskottu ja sitten ulos ja tästä on noustu lento. Maastossa näkyy paljon mehtäkanalintujen yöpymiskieppejä sekä poron ja kalan kaivuun jälkiä. Taidettiin yllättääkin asialla olleet porot, koska kokalmukselle menevällä huoltotiellä löydettiin aivan tuoreita poron jälkiä. Rivitalo on asunut jäniksille. Kaikkesta näkee. Tuvalle palattua jatkettiin majapaikan lämmittelyä ja ruoantekoa pitkän kaavan kautta. Kämppä lämpii ja sen verran hitaasti, että tässä saapi monta tuntia lämmittää tätä ja untuvatakin päällä istua sisällä. Ja tässä on aika nyt tehdä puhdetöitä ja esimerkiksi vertailla puukkoja kiehisen teossa. Kuivatut hirvenlihasuikaleet on tuossa ennallistumassa vedessä tuossa kavinan päällä ja vettä tässä keitellään, niin siinäpä se ilta hiljoksiin kuuluu. Ei se tuo harvia saanut noita meidän ruokkien valmiiksi, niin jouduttiin sitten turvautumaan tuohon kaasukeittimeen. Ja no, silläpä se hirvenliha rupesikin kärisemään ja pitää seuraavaksi varmaan nuo vedet vielä kiehuttaa sillä, koska nuo on ollut jo pari tuntia tuolla ja ei ne sitä näy tarpeeksi lämpiämään. Tässä on kyllä liikaa, että pääset tätä juoppua. No niin, minä äsken ryyppäsin tuota. Hirvikäristystä puolukoilla ja porkkanapottu muussilla. Ihan hyvinhän tuo ennallistui kuitenkin. Joo, oikein hyvältä maistuu. Kolmas aamu käynnistyi taas rauhalliseen tahtiin aamupuuron, kahvin ja kämpän lämmittelyn merkeissä. Aamupalan jälkeen tehtiin halkoja seuraaville yöpyjille ja veisteltiin mittatikkuja kammia varten.
Lähdettiin sitten palailemaan samoja jälkiä takaisin kohti Kukkuria. Joo, nyt alkaakin sitten se kohta, että missä eilen vähän sukset kastu, niin pitää katsoa, että mitä kautta me tästä päästäisiin kuivin suksin. Mutta Petri lähti tuosta jo skouttaamaan ja ihan tota rantaa pitkin. Ehkä se levittää. Kyllä, se aika raskalta tuntuu nousta näitä mäkiä tämän ahkion kanssa. Nyt onneksi paljon helpompaa, että kun on tämä valmiiksi eilen tampattu polku, niin huomattavasti kevyempää, mitä eilen oli. Mutta kyllä tässä hiki valuu siitä huolimatta. Eikä ne siltojen ylityksetkään ollut juuri se helpompi alamäkeen kuin edellispäivänä ylämäkeenkään. Hyvä. No niin. Tälläkään kertaa ei suostuttu ottamaan suksia pois jalasta, ja kuten arvata saattaa, homma meni taas jumppaamiseksi ja hupia riitti. Välillä kyllä kieltämättä pyöri mielessä, olisiko rinkka sittenkin parempi vaihtoehto tällaiseen pakkaslumisessa me tässä möylimiseen. Tultiin tähän Kukkurin tuvalle ja syöttiin tässä lounasta, paisteltiin makkaroita ja nyt laitettiin sitten nuo minun itse kuivaamat kananjauhelihat ja potut ja juurekset niin, ennallistumaan tuohon kattilaan ja nepä sopi iltaan asti siinä olla, että sen jälkeen kokeillaan, että miten se onnistuu ruoanteko niistä. Ja jos et ole katsonut sitä minun kuivausvideoa, niin käy ihmeessä katsomassa. Minä laitan sen linkin tuohon. Mutta joo, seuraavaksi meillä on vähän spesiaalimpaa ohjelmaa, eli lähdetään kaivamaan lumikammia. Tehtiin valmiiksi tuonne kasaan ja se on saanut kovettua siinä ja nyt lähdetään kaivamaan ja kokeillaan, että päästäisikö sitä sinne ensi yöksi nukkumaan. Koska majoittumisen suhteen kansallispuistossa on rajoituksia, niin varmistettiin Hossan luontokeskukselta, onhan lumikammissa majoittuminen saavutettua. Lupa saatiin ja niinpä alettiin kaivuuhomma.
No niin, lumikasa on täällä saanut olla kovoutumassa ja nyt ruvetaan sitten louhimaan tietämme sinne kammiin. Siinä luolankaivussapa ei mennytkään kauaa. Alle 2 tuntia ja se oli siinä. Nyt meillä on ilta-aikaa tässä tuvalla kuivailla kamppeita ja lämmitellä ja laittaa ruokaa ja valmistautua henkisesti sitten tuohon lumiluola yöpymiseen. Se onkin jännä, että minä just mietin tuossa kaivassa, että niin edelliskerrasta kun olen lumilinnaa kaivannut, niin siitä on melkoisen pitkä aika. Lapsena niitä tuli melko ahkerasti kaivettua. Ensimmäinen kerta yöpyminen nyt edessä. Jännä nähdä, miten käypi. Täällä kämpässä on niin lämmin, ettei kehtää tuota kaminaa enää usuttaa tämän ruoanlaiton takia, niin lämmitellään sitten kanajauheliha ja pottukasvis. Sekoitus tällä keittimellä. Se on nyt ollut 4,5 tuntia ollut ainakin ennallistumassa tämä nyt ja näkyy turvonne oikein hyvin. Niin katsotaan nyt, kun tätä ruvetaan keittämään, niin milloin ne alkaa olla pehmeitä ja sitten lyödään kastike siihen. Käytiin tuota lumilinnaan tekemässä vielä niin kuin eteiskäytävä siihen, että saadaan se oviaukko vähän paremmaksi. Siellä on sitten vähän vielä kaivuuta luvassa, että kun ruvetaan kaivamaan sitä aukkoa uusiksi. Sepä vaikuttaa olevan valmista jo samoin tein, kun se vähän kiehahti. Se on kaikki näkyy jo pehmeitä olevan ja laittoi sinne sekaan tällaisen kermainen kana ja pasta pussin. Niin vähän siihen kastikkeeksi ja mausteita tässä ei ole, niin suolaa ja pippuria sitten ihan oman maun mukaan. Kyllä tätä tuli ihan reilusti meille kahdelle. Eiköhän tällä nälkä lähe ja jos ei lähe, niin sitten lyö jälkiruoksi tästä. Oliko se suola? Oli. Oho. Meinnätkö, että tuli reilusti? Tuli. No niinpähän tuli. Mutta toisaalta niin kyllähän sitä suolaakin on hyvä saada tämmöisen niin maraton hiihtopäivän jälkeen. Että aamusta iltaan hiihtänyt. Ja hiihtomatkahan tuli siis ihan 3 kilometriä. Joo, ihan tästä hyvää tuli. Minulla on vielä 2 annospussia on näitä, että mä 2 kertaa on nyt tehnyt. Kuivannut näitä aineksiin. Vielä saa 2 kertaa ainakin syödä. Kammiyön ensikokeilua varten oli hyvä tehdä kammi tuvan lähelle, jotta päästiin välillä lämmittelemään ja kuivailemaan kamppeita lämpimään tupaan. Ja oishan se ollut backupina, mikäli homma ei olisi lähtenytkään toimimaan, niin olisi voitu karata kämpille. Aina sitä ei tiedä, onko aamu vai ilta sitten.
Huomenta. Niin selvittiin yö yli lumikammissa. Hyvä oli viettää yötä tämmöisessä. Joo, nytten tästä kömmitään ylös ja tuvalle tekemään sitten aamupallaa. Joku tämmönen vedenpitävä pussi vaatteelle, tai niinku Petrillä oli tuommoinen Ikean kassi, niin on kyllä ihan hyvä täällä, koska lunta varisee kuitenkin joka puolelle. Yllättävän hyvin tässä selvisi kuitenkin niinku kastumatta. Eikä kyllä niinku vakuumuseensa ollut kosteutta niin paljon, mitä olisin voinut ajatella. Yö sujuu mukavasti, mutta eihän se uni meinannut tulla silmään ennen kuin joskus aamuyöstä. Aamulla kyllä olisi nukuttanut, kun kello soi 7, mutta päätettiin edellisiltana, että noustaan aikaisin, jotta päästään kotimatkalle valonsa aikaa. Heippa lumikammi, olit hyvä paikka. Niinpä kömmittiin sitten aamulla vielä pimeällä tuvalle aamupalan tekoon ja kuivailemaan kamppeita. Tuo meidän kammi oli tässä kukkuriautiotuvan vieressä ja tultiin nyt sitten tähän kämppään kuivailemaan noita kamppeita. Tehdään tässä aamupalaa ja levähetään ennen kuin lähdetään kotimatkalle. Täytyy sanoa, että tuo kammi oli kyllä oikein hyvä. Siellä oli rauhallista nukkua kyllä. Sinne ei kuulu mitään ääniä ulukkaa. Ja ei se lumisaikkaa, mitä vähän sääennuste lupaili yöksi, niin alako vissiin tässä nyt vasta aamulla. Aamulla, että ei ollut huolta siitä, että olisi ilmaottoreijät peittynyt. No niin, yö kammissa takana. Mitkä ne on fiilikset? Ihan se ei teltalle tai laavulle kyllä hävinnyt. Että siellä oli hyvin tilaa nousta, liikkua, puppeen. Kyllä. Sänky oli tasainen, tai siis pohja. Ja kosteutta oli aika paljon enempi kyllä jalkopäässä siihen laavuyöhön verrattuna esimerkiksi. Mutta aamullahan oli pakkasta mittarin mukaan ihan 2-3, kun siellä kammin sisällä. Että minä ainakin päälipeito yöllä poissa aukasi ja villakalsari puolitanko, että aika lämmin oli. Joo, oli mullakin tuolla tuplamakuupussilla, niin oli vähän pikkusen turhan lämmin, mutta en minä ruvennut kuitenkaan vähentämään kampetta. Joo. Ja on kyllä samaa mieltä siitä, että oli oikein hyvä tuo kammi ja tosiaan telttaan verrattuna oli ruhtinallisesti sitä istumakorkeustilaa, niin kyllä. Se oli oikein hyvä ja minulla oli ainakin tosiaan tasainen se alusta, että sen puolesta oli oikein hyvä olla. Ja tosi rauhallista, kun ei kuulu tuuli eikä mikään ulkoa äänet ja muuta. Niin oli kyllä, että sitä kosteutta vähän, mutta ei ainakaan itsellä ollut sille, että se olisi mitään haitannut. Että no ei tälleen yhden yön jäljiltä. Tai useampi yö peräkkäin, niin olisi kyllä alkanut näkyä. Joo, kyllä varmasti sille. Mutta tälleen ainakin ja tämmönen niin kuin helppo, sanotaanko helppo ensi kokemus kammista tälleen, että kun tupa on vieressä no niin, ja reissun viimeinen yö. Niin. Oikein positiivinen kokemus. Joo. Että näin pikkupakkasella ei varmaan, tai ihan turhaa työtä olisi tehnyt, jos olisi vielä korkeamman kammin tehnyt ja siihen makuulaverit, että olisi jalkopää ollut. Tai tässä on ollut kunnolla ovi auko yläpuolella. Joo, niin on, että se on sitten ehkä enemmän sitten kylmän kelikuntumia. Tähän tämmöiselle pakkaselle ihan hyvin riitti tuo. Ja vähälle lumelle. Niin. Ja kellekään, joka minun videoita on kahtonut, niin ei tosiaan varmaan tule yllätyksenä se, että
nukkuminen ei ihan lähtenyt minulla onnistumaan, mutta sitten aamuyö aikana alkoi nukahtelemaan ja hyvä oli. Oli siinä kieltämättä sitä alkujännitystä varmaan, kun ei mennyt illalla nukuttaa. Ja sitten tuli se kuumuus siinä jossain vaiheessa. Kiitos vaan työtä. Toki otin semmoisen bussin, jolla ei hirveästi ole tullut nukuttua. Vanha bussi, mutta kuitenkin niin ei ole omassa käytössä ollut kuin parina yönä. Niin ei ole osannut oikein arvioida sitä, että onko kuuma vai kylmä sitten. Kuitenkin bussilla ikää 20-30 vuotta, niin ja aina niitä ominaisuuksia. Kyllä. Ja vähän kyllä tekisin mieli testata, että miten tuo kestää, että kiivetä sinne katolle hyppimään, että kauanko pitää hyppiä, että se menee läpi. Mutta luvattiin, että täällä on kammi sitten odottamassa, kun he paluumatkalla tästä kautta tulevat, että voivat tarvittaessa vaikka käydä yöpymässä siellä, niin ei kehtaa käydä testaamassa. Ja tuohon kammiin ei kyllä vahingossakaan kukaan pääse. Siinä on tuulenkaatopuita ja jyrkän rinteen kuppeessa ja polkuristeyksiä, mistä ihmiset kulkee, mutta ei niinku pienintäkään syytä tuohon kävellä. Joo, ei. Tämä antaa heidän rikkoa sitten ja nauttia siitä puolesta. Mutta kiitos, kun katsoit tämän videon. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!